Moi kaikki, eli tällä videolla ja luultavasti myös useammilla videoilla mä paljastan Prinsessa 177 ja Söpö Joannan juonet ja kaiken, mitä ne on tehnyt, koska näitä asioita riittää ja mulla on tosi hyviä todisteita. Tässä on siis ensimmäinen todiste ja nämä on mun kaverin viestejä Prinsessa 177 kanssa ja tosiaan hän tässä tunnusti, että Joanna oli mun käyttäjällä useamman kerran ja ilman lupaa. Ton jälkeen mä päätin itse mennä kysymään Prinsessa 177, että onko se totta, että Joanna on oikeasti mennyt mun käyttäjälle. Ja se hätääntyi heti ja sanoi, että älä kerro Joannalle. Mä en olisi saanut kertoa kellekään tätä ja että mun pitäisi pitää tämä asia salassa. Sitten mä kysyin prinsessalta, että miten Joanna sai mun salasanan ja se vastasi, että Joanna olisi arvannut sen ja tietenkään mä en uskonut sitä, koska sitä salasanaa ei noin vaan arvata ja prinsessa oli siis ainoa, kuka mun MSP-kavereista sen ties. Eli totta kai heti mä silloin arvasin, että nyt prinsessa on mennyt kertomaan Joannalle mun salasanan ilman mitään lupaa. Sitten mä menin kysymään Joannalta, että miksi se on mennyt mun käyttäjälle ja miten se on saanut mun salasanan. Ja se heti kertoi, että Jassu eli Prinsessa 177 on kertonut sen salasanan. Ja vielä kaiken tämän lisäksi, niin prinsessa oli laittanut Joannan menemään yksin mun käyttäjälle sen takia, että jos ne jäisi kiinni tästä, niin Joanna olisi ainoa, joka joutuisi ongelmiin ja prinsessa pääsisi vaan pälkähästä. Ja oikeasti kuka ystävä tekee niin kaverilleen tolla lailla, se on oikeasti tosi kauheasti tehty. Sitten vielä, kun mä kerroin prinsessalle, että mun kyllä pitää kertoa tästä muille, että kukaan muu ei joudu sun häkkäämisen kohteeksi, niin se vaan sanoi, että ei saa kostaa. Ja mä en ymmärrä, miten tää olisi kostamista, koska mä vaan kerron totuuden. Ja tässä ihan kunnon videotodiste siitä, että Söpö Joanna sanoo, että se aikoo tehdä huijarikäyttäjän, eli se on huijari. Ja tosta kyllä näkee, että Söpö Joanna ton tosiaan siis sanoo. Tässä myös toinen todiste, missä Söpö Joanna sanoo, että se yrittää häkkää, mutta se ei ikinä onnistu. Kaiken tämän lisäksi Söpö Joanna on myös uhkaillut sillä, että hän levittäisi mun kotiosoitetta julkisesti. Tässä Söpö Joanna sanoo, että sillä on onneksi keksittynä hyviä selityksiä, millä se pääsee luikertelemaan mun todisteista. Ja koska prinsessa ja Söpö Joanna väittää, että mä oon kiusannut niitä, niin tässä vähän kuvia, mitä Söpö Joanna on laittanut mulle, jotka on myös tosi ilkeitä.